Moro ja tervetuloa Fasteroid Peli Experienceen. Fasteroid on Outlaudin luoma mobiilipeli, joka tarjoaa motivoivan keinon äänenkäytön harjoitteluun. Monet puheterapiassa käyvät lapset ja nuoret innostuvat puheharjoituksista Fasteroidin avulla. Pelissä voit siis liikuttaa ufoa ruudulla tuottamalla korkeita ja matalia ääniä. Ja pelin päämääränä on saattaa turvallisesti alieni kotiasemalle. Olemme täällä Tampereen Sorsapuistossa ja tarkoituksena olisi saada selville, miten hyvin paikalliset tamperelaiset osaavat kontrolloida ääntään käyttämällä Fasteroid-peliäppiämme. Mutta siis, mä en oikeesti sit pelannut ikinä mitään. Hyvä. Yes. Ai, tää on hauskaa. Hyvä, tää oli hauska. Joo, hei.